Oy Lapinkulta AB perustettiin 1920-luvulla alun perin kullankaivuyhtiöksi Suomen Lappiin. Yhtiö alkoi heti mahtaviin toimenpiteisiin teollisen kullankaivun aloittamiseksi Inarin Pahaojalla ja Härkäselässä. Molempiin paikkoihin perustettiin nopeassa tahdissa suuret kämppäyhteisöt. Yhtiön teknillisenä johtajana toimi Heikki Kivekäs, jonka toimet olivat vähintäänkin kyseenalaisia. Hän sai rahoittajat uskomaan suuriin kultamääriin lisäilemällä itse näytteisiin hippuja. Oy Lapinkulta ei suurista suunnitelmistaan huolimatta onnistunut löytämään rahakasta jalometallisuonta ja yhtiö ajautui konkurssiin vuonna 1927. Lopulliseksi saaliiksi jäi asiakirjojen mukaan vain 17 grammaa kultaa. Torniolainen olut- ja virvoikejuomatehdas hankki 1960-luvulla entisen kultayhtiön nimen käyttöoikeuden itselleen ja teki oluestaan brändin. Kultayhtiö Oy Lapinkullan vanha päärakennus siirrettiin Inarin Härkäselästä Kultamuseolle vuonna 1977 ensimmäiseksi lämpimäksi näyttelytilaksi. Rakennuksen peruskiven kävi muuraamassa presidentti Urho Kekkonen. Nykyisin vanhassa kultayhtiön konttorirakennuksessa sijaitsee museon kivi- ja mineraalikokoelma. Kun kivi- ja mineraalinäyttelyä alettiin keväällä 2016 uusia, huomattiin rakennuksen olevan huonossa kunnossa. Nyt jälleen tarvitaan vapaaehtoisten apua, jotta Härkäselän ainutlaatuinen rakennus saadaan kuntoon. Tässä kampanjassa emme lisäile rahoittajien houkuttelemiseksi olemattomia hippuja, kuten Oy Lapinkullan työmaajohtaja Heikki Kivekäs aikoinaan, vaan pyrimme säilyttämään kulttuurihistoriallisesti merkittävän rakennuksen, sen historian ja värikkäät legendat. Tee nyt hyvä työ lahjoittamalla. Pelastetaan yhdessä Härkäselkä.